on ihan oma paska. No nyt sovia paskasempi. Se saa nyt paskana. Hoho, tervetuloa seuraamaan lyhyttä V-lukia. Nyt on asiat sillä, että Matusvare ja kumppanit ovat nyt vähän kipeitä. Kuten joka saatanan kevät, me tullaan kaikki osittain tai kerralla kipeäksi. Me ollaan niin kuin, se on joka kevät, kevään alku ja talven alku. Tai sanotaan, aina kun kausi vaihtuu, me ollaan aina kipeitä. Ja tämä vuosi ei ollut mitenkään poikkeus. Ja koska me ollaan kipeitä, ei vitti mihinkään lähteä. Mikä tarkoittaa sitä, että pakka on nyt tosi sekasin. Ja pakki on tosi sekasin. Ja tämä tarkoittaa myöskin sitä, että mä en jaksa nyt tehdä videoita. En pelivideoita eikä mitään, koska suurin osa talon hommista on nyt mun niskassani. Niin mä olen siinä ehtoalla sitä, kun se kuvausaika tulee, niin mä olen sen verran loppu, että mä en yksinkertaisesti jaksa. Ja mä olen swipannut mun nenääni monta kertaa ja saanut, te näette, tämän saman tuloksen. Eli minulla ei ole ainakaan koronaa, ei ole kenelläkään muullakaan. Kumminkin. Mutta ei vitti siltikään lähteä mihinkään, ettei sitten flunssa ja kaikki tartu sitten tuonne muihin ihmisiin ja niin edelleen. Tosiaan, niin kuin sanotaan, että on pakkikin sen verran sekas, että ei huvita yhtään lähteä mihinkään. Ja tämä mun pitää sanoa vielä. Vähän hienoinen ajatus katkokset aina. Kumminkin, joo, mun tää viestin idea oli lähinnä nyt se, tai V-login idea, että videot jäävät nyt hetkeksi tauolle, mutta heti kun tämä tilanne tästä nyt lähtee raukeamaan, niin me saadaan tuo taas meidän päivä arki pyörimään, koska meillä oli tässä kaiken näköistä. Mulla oli yksi videokuvaus teille, semmoinen, mikä on jotain muutakin kuin tylsää, perustylsää V-logia. Niin mulla on semmoinen yksi video tässä mielessä, mutta se vähän kaatui, kun ei voi enää lähteä. Koska se videon tekeminen olisi vaatinut se, että me lähdetään tästä ajamaan tuonne paikkaan X. Ja enkä voi paljastaa sen enempää, mutta kumminkin. Sen piti olla vähän mielenkiintoisempi, mutta koska kipeä, niin nyt ei voida toteuttaa. Ja tässä on nyt jouduttu perumaan kaikkea muutakin. Oikein hauskaa. Mutta tosiaan. Kaikki videot jää nyt vähän tauolla. Mä olen sen verran väsynyt, että mä en yksinkertaisesti jaksa. Mutta heti kun tästä ruvetaan tervehtymään ja niin edelleen, niin videoiden tulo jatkuu normaalisti. Eli joka päivä tulee sitten taas jotain. Mä olen ollut Matusvare. Tää on ollut V-logi. Me tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on. Thank you.